Täällä on Papa Moganabur. Miltä näytti? No en mä tiedä. Sydämies oikein lähtee paikaltaan. Jännitti niin kovaa. Että... Mitä sanot Darius? Poika ajoi aika hienosti. Tosi hienosti. Olen ylpeä siitä. Joo, ja puhuttiin, että niin kuin maksimit pakko ottaa autossa ja kaikki nyt ei ole ihan niin kuin pitäisi olla. Ei ole helppoa. Eli pitää tehdä kaikki, koko ihan täydellinen työ. Kyllä. Kaikki. Ihan nollasta. Niin kuin 100. Pitää tehdä itse kaikki. Mutta veikkaan, Darius hoitaa aika hyvin homma. Kolmonen oli periaatteessa tänään maksimi. Ehdottomasti, joo, kyllä. Mutta kyllä voittoonkin oltaisiin pystytty, mutta kun lähtökohdat oli vähän huonot kuudennesta ruudusta ja näin. Että vauhti oli tosi hyvä. Että. Tyytyväinen. Tyytyväinen. Täällä on pappaa tyytyväinen. Mennään katsoa. Darius Moganabur. Iskä oli ihan tyytyväinen tuolla. No, mitä sitä? No, kyllä siinä oli kovaa kilpailua tota Talvarin ja Karjalaisen kanssa. Hyvä lähtö. Siinä napsittiin heti ekat edestä ja sitten Emil tuli sinne perässä, otettiin kärki kiinni ja sitten alkoikin viimeisellä kierroksella kova taistelu tuosta kolmospaikasta ja ei kyllä saanut nukahtaa hetkeksikään, että pojat oli koko ajan siinä kiinni. Huomasin, että sä rupesit ajaa kiinni siinä. Se oli aikavuoden välisiin keskivaiheella jo. Näytti siltä, että teidän linnunlaulu oli loppu, että ette saa enää kiinni, mutta ajoitte kiinni. Joo, kyllä siinä oli tosi hyvä vauhti, että heti kun renkaat lämpeni, niin ei muuta kuin päätä rattiin ja sitten oltiinkin jo kontissa ja siitä se lähtikin sitten. Sitten huomasit jossain vaiheessa, että nyt on se tilanne, että kaksikko karkas, niin rupesit ottaa vaan sitä puolustaa kolmospaikkaa. Joo, että siinä rupesi Emil ja Talvari olemaan niin kiinni, että oli pakko ruveta tekemään jotain. Että katsoin, että oli 2 minuuttia taulu, sitten pitää jaksaa loppuun asti ja siitä sitten selvittiin. No se meni hyvin, ootko tyytyväinen? Kyllä, ehdottomasti, että tämän viikonlopun ongelmien jälkeen tuossa testeissä ollut vähän vauhti hukassa, niin nyt voi olla tosi tyytyväinen tähän tulokseen. Hyvä, tästä lähdetään jatkaa sitten. Meillä on vielä Kouvolassa seuraava kisa ja sitten Ruuhimäessä sun muuta, niin mikä tavoite? No voitto tietenkin, että aina lähdetään hakemaan sitä kirkkainta pystiä. No juuri näin, onneksi olkoon Darius, hieno vääntö. Kiitos.